Joo, eli mä olen Laksosen Aki ja me ollaan täällä Kivilän tilalla, Mynämäellä, vanhassa Karjalan kunnassa. Ja mä viljelen monipuolisesti erikoiskasveja, mulla on tärkkelysperunaa ja sokerijuurikasta ja sit kevät- ja syysviljoja. Ja mä oon aina tässä viljelyssä pyrkinyt kaikki käyttää aika ennakkoluulottomasti, että just se, että kun tulee uutta tietoa jostain mahdollisista maanparannusaineista, niin niihin olen aina innolla lähtenyt mukaan. Mielenkiintoa maanperähoitoon ja ylipäätänsä sitten tietysti tähän, kun toimitaan kumminkin tässäkin menee Mynäjoki vieressä, niin vesistöjen äärellä, niin myös siihen, että saadaan ne ravinteet pysyä sitten siellä pellossa. Ylipäätään se, että tietysti oli paljon just julkisuutta tietysti sai hanke ja oli aika semmoinen, että kun jotain tietysti on tässä tehtävää, että miten, niin kuin, miten ravinteet pysyisi konkreettisesti pellossa. Ja mä sitten ajattelin, että kipsi on myös yksi semmoinen, mulle semmoinen palapelin osa, mitä mä käytän kaikkiasta. Että ei ainoa, mutta yksi osaratkaisu sitten myös niillä lohkoilla, missä toisaalta on korkeat pH, ei pysty välttämättä rakennekalkitusta käyttämään ja muita tämmöisiä vaihtoehtoja, niin se on yksi osa tätä niin kuin mun viljelyn vesistösuojelunäkökantaa sitten. Nyt sitten mitä kokemuksia tietysti nyt viime syksyt lähinnä sitten vaan tästä levityksestä on ja tästä toimituksesta, niin se meni ihan ok, vaikka syksyn levityskelit tietysti tahtoo olla semmosia, että on välillä haastavuutta ja kun just se, että kun tulee pienikin sate ja kun täällä me ollaan mettän kainaloissa viljellään, niin se tahtoo vähän olla semmoinen, että äkkiä mettäreunat voi olla kuraa, mutta toi meni mun mielestä kokonaisuudessaan meni hyvin, että ei sillä lailla, levitys oli tehokasta, että se meni tosi nopeasti. Nopeasti saatiin sitten peltoon kyllä, että kaiken kaikkiaan niin ihan semmoinen positiivinen kokemus jäi niin kuin tästä niin kuin työn laadusta ja tästä suorittamisesta kaiken kaikkiaan.